Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Hunger Gamesia Mindplexissä mapissa Kiko Challenge Kitellä Knight. Ja yksin pelaillaan tällä kertaa tosiaan. Meikäläisen sai uudet kuulokkeet kautta headsetin. Ja mä tiedän, että osa teistä on sille, mitä vittua, itse sun ääni on ihan vitu outo YMS. Mut ei tää oikeastaan. Tai no, ehkä astetta korkeammalle, mutta muuten ihan täysin näin. Joten joo, eiköhän me pärjätä tällä. Kun kukaan ei tuu tänne, niin me voidaan piestä tää tyttö. Hyvä illa jatko. Tytteliini. XD. Mut hei. Joo. Toivottavasti tykkäätte mikin äänenlaadusta. Meikäläinen tosiaan osti kuin HyperX Cloud Stinger. Ei V2, ei mitään. Ei V2 kuin Cloud 2 tai mitään muutakaan sen parempaa, vaan ihan Stingerit. Nähän siis oikeastaan ihan pirun hyvät. Ei mikään maailman paras passo, mutta on pelikuulokkeet, eli ei näissä tarviikaan. Koska ei Minecraftissa esimerkiksi, tai no osuus saattaa olla, mutta sillä pärjää ilmankin. Mä en nyt osua edes pelaa sen takia, että siinä poppitetaan, vaan sen takia, että se on muuten poikutun tyhmää. En mä tiedä, ei mulla mitään syytä pelata osua, joten miksi mä pelaan sitä. Mut joo. Katsotaan, onko tää ketään. Ei oo. Me saatiin bovita. Ja housut. Tykkään. Voitais mennä jonnekin tänne midikseen päin. Ja okei, me ei ehkä kerätä enchantta bovi. Koska joku, joka tuolla oli, niin lähti ihan piirun kauas just. Mut ne jäi tohon tappele. Nyt se tappaa se oman koiransa. Okei, tää ei todellakaan mitenkään erityisen hyvä pelaa. Joo, ei oo. Se lähtee tonne suuntaan. Silloin Iron kengät, mä haluun ne. Lol. Nyyppä. Se juoksee tästä alas jonnekin veteen kohta. Okei, juoksikko. Häh? Kai sillä oli Iron kengät. Oli. Miten mä en nähnyt noita? Mä otan myös Iron kypärän tästä. Ja vaan koska se vege. Se vege off. No niin sit juostaan sen kirjoittamaan. En tiedä. Joku näyttää olevan tullut vedessä. Ja me ei ehkä mennä sinne vaan mennään. Mennään tänne, koska täällä näytti olevan äsken joku. Joten mennään tänne. Mennään tänne. Mennään, ei mennäkään tänne, täällä ei ollut sitä mitä mä etin. Mä etin crafting tableä tosiaan nyt teen täällä, tuolla kulmassa. Ottaa et selle, 59 blokkia iivasilla. Mikä se olikaan? Ihan sama. Mä voitan kummiskin, niin se kuolee kohta, niin ei sillä mitään väliä. XD vitsi on hyvä. Mut siis XD. Mut siis tota noin. Miten täällä ei missään crafting tableä, häh? Okei, nyt mä tiedän ainakin niinku tuolla on. Siellä on se yksi pikkunen. Eiku niin, niin tää muuta. Nyt mulla on 8 trackia tässä. You can find two compasses. 27 blokki, se on täällä. Se on täällä. Sain puoleen väliin HP:t. Yllättävän kova osu. Lol, that's what she said, I know. Mut olipas hauskaa. Vähän enchant täällä menkoon. Missä on lähin? 234, ei mitään hyvää. Rottuu. Kenkuleita. Eihän kenkuleita kun chain leggings. Mun breaking pelkkä. Okei. Okay. Kenkulit. Rottuu. Kypärä. Projectile rottuu. Kompassi.
182. Ihan pirun kaukaa, mutta eiköhän pärjätä. Onkohan raja jossain lähellä? Tuossa taisi olla raja. Mä en oo varma. Mut joo. Mä voisin joskus tehdä semmosen videon, että mä kysyn, että haluuks ihmiset setup-videon. Ja mä voisin sitten tehdä sit setup-videon ja niin. Koska mun, tai siis en setup mun room touri. Koska mun huone on aika paljon kummiskin muuttunut tässä. Parin muutaman kuukauden. Mut mä en kerro siitä sen enempää. Mä en edes tainnut kertoa millään videolla, mitä mun huoneella on tapahtunut, mutta se on paljon parempi nyt, sen voin sanoa. Tuolla oli supli. Joku taitaa olla vedessä nyt. Koska supli. Onkohan se täällä? Missähän se menee? Se on tossa mun yläpuolella, eiks niin? Eipäs muuten taida olla. Ei näy kyllä vedessä. Jaha, mä käytin 8 trackia mukaan tossa. Ja mun takana on raja. Heippa. Huhhuh. Sen mä tiedän, että kaikilla seuraavilla on rodi, joten tästä tulee ihan mielenkiintoista parillakymmenellä FPS:llä. Oh god. Mut jotenkin pitäis respektaa mua siitä, että mä oikeesti niinku pelaan parillakymmenellä FPS:llä. Okei. Okay. Huhhuh. Tästä tulee ihan mielenkiintoista. Pystytään kaukana. En toki osunut sinua muutamaa kertaa. Nyt se on niin lovi, että se ei halua mennä sitä näin. Lol. Mä en sano, että se ei halua ottaa. Lol, omistan kyllä aina chestplatein, mieluummin tappelen. Lol. Noni. Kolme tyyppiä enää. Joku kuoli borderi. Ouch. Okei, ei sattunut kyllä, mut. Huhhuh. Voisin tehdä arvet lisää. Jos mä pääsen äkkiä tänne taloon. Täällä ihan sale oli meinaa. Crafting table en pääsekään. En menekään. Tuolla kiitonne taitaa olla rajan peitos. Okei, nyt vaan juosta. Okei, mä haluan tapella vielä. Lol noob. Koittaa vaan cleanuppa. Koittaa vaan cleanuppa. Koittaa vaan cleanuppa. Kun on nyyppä. Mulla on 6 arvi, 5 arvi, en todellakaan mene vielä. Fight. Ciao.